Hän vastaa Ponssen tuotannosta, hankinnasta ja logistiikasta. Oli ilo saada sinut mukaan, Tommi. Ole hyvä, on sinun esityksen vuoro. No niin, kiitos Nina ja kiitos järjestäjille tapahtuman järjestämisestä ja siitä, että pääsin mukaan tänne. Otan tuosta esitystä jakoon. Toivottavasti rupeaa näkymään. Mä kerron tänään vähän, että miten Ponssella dataa hyödynnetään ja minkälaisia ajatuksia meillä on digitalisaation hyödyntämisestä meidän niin kuin toimitusketju- ja tuotantovalmistustehdasympäristössä. Esityksen sisällöstä mä kerron pikkasen ensiksi Ponssesta, minkälainen firma ollaan, mitä tehdään. Ja sitten katsotaan tuosta tehtaasta lyhyt video, siinä saa hyvin ymmärrystä siitä, että minkä tyyppistä puuhaa metsäkoneiden valmistaminen on. Ja sitten mä kerron pikkasen noista perusedellytyksiä älykkäälle toiminnan ohjaamiselle ja digitalisaation hyödyntämiselle. Mitä sillä pitää olla kunnossa, jotta tämmöisiä systeemejä pystytään sitten hyödyntämään. Ja sitten ihan muutama käytännön esimerkki, mitä me ollaan Ponssella toteutettu ja kehitetty. Mutta katsotaan tuohon toi tehtaan video. Sen näköistä on meidän vieremä tehtaalla ja siitä mentiin prosessin mukaisesti läpileikkaus koko touhuun siellä. Tässä kuvassa on tämä herra on Einari Wigren, joka perusti 1970 Ponssen ja rakensi tuo ensimmäisen tehtaan just noille samoille sijoille, missä tämä nykyinenkin tehdas on. Tosin on aika paljon tietysti sitä ajoista laajentunut toiminta ja kehittynyt. Mutta Einari on tosiaan firman perustaja ja hänellä oli sillä tavalla niin kuin lähtökohtaisesti
hyviä kirkkaita ajatuksia, että minkä tyyppisiä metsäkoneiden pitäisi olla, koska niin hän oli itse aikaisemmin toimi metsäurakoitsijana ja niin hyvä käsitys siitä tarpeesta, että mitkä ne tarpeet kalustolle on siellä. Oikeastaan näitä oppeja Einari sitten myöskin tätä ajatusta piti yllä myöskin sitten Ponssen aikana, kun keskittyi metsäkoneiden valmistamiseen, ja nämä on edelleen semmoisia kantavia voimia, mihin me perustetaan meidän toimintaa ja meidän strategiaa ja meidän tapaa toimia Ponssella. Nämä elää edelleen Ponssella hyvin, hyvin syvällä. Tosiaan Einari teki itselleen ensimmäisen koneen 69 vuonna, ja se oli aika onnistunut peli, että se toimi hyvin mettässä, se kesti. Einari käytti aikaisemmin muiden valmistamia koneita, ja niissä oli lähtökohtaisesti ongelmia niiden kestävyyden kanssa, ja hänellä oli sitten kirkas näkemys siitä, että minkälainen se koneen pitäisi olla, ja toteutti sen sitten, ja siitä syntyi ensimmäinen Ponsse-kone, ja se sai sitten näkyvyyttä aika nopeasti alalla, ja heräsi kiinnostusta, ja Ponsse, sitten Einari käytännössä perusti Ponssen siinä kohtaa, ja sitten rupesi vaan keskittymään metsäkoneiden valmistamiseen. Ensimmäinen sarjavalmistajan kone tuli 71, ja siitä on sitten Ponsse kasvanut aika kovaa kyytiä, ja 2000-luvulla varsinkin on isoja harppauksia vuosittaisissa konemäärissä otettu, ja viime vuonna toimitettiin 16 000 kone Ponsselta, ja nyt tulee tänä kesänä sitten 17 000 konetta täyteen. Me juhlistetaan aina noita koko porukalla noita, kun tuhansia tulee täyteen. Ollaan kovia juhlimaa. Ponsse on tänä päivänä 1900 hengen firma, ja noin 640 miljoonaa euroa liikevaihtoa, parikymmentä pinnaa siitä tulee huoltoliiketoiminnasta. Sitten vaikka tuo on niin kun, tietysti paljon terästä ja nippuletkuja, lähtökohtaisesti tuonne metsäkone, niin siinä on myös erittäin paljon nykyvää automaatiota, ja sen osuus lisääntyy, ja sitä kuvastaa toikin, että meillä melkein puolet meidän tuotekehityspanostuksista menee automaation ja digitalisaation kehittämiseen, ja se lisääntyy ja tulee muuttamaan koko pelin hengen tulevina vuosina. Me Ponssella keskitytään tavaralajijärjestelmän metsäkoneisiin, kumipyöräisiin metsäkoneisiin, eli tämmöisiin harvestereihin, niin kuin tuo Skorpioni on tuossa kuvassa, ja sitten ajokoneisiin. Ja siinä me poiketaan meidän kilpailijoilla on muutakin tarjontaa sitten heidän portfoliossaan. Meidän verkosto on maailmanlaajuinen, toimitaan 50 eri maassa ympäri maailmaa. Meillä on 12 omaa tytäryhtiötä ja sitten 42 dealeria ympäri maailmaa, jotka sitten myy ja huoltaa meidän koneita ja pitää huolta meidän asiakkaista. Ja tosiaan tuo tehdasympäristö Vieremä on siis Pohjois-Savossa sijaitseva pieni kunta, 3000 ihmistä siellä ja 4000 lehmä on Vieremällä, eli maatalous on sitten metsäkoneen rakentamisen lisäksi tärkeä elinkeino alueella. Ponssella on tuossa tehtaalla 6500 henkeä suurin piirtein töissä, ja 4 hehtaaria on tehdaspinta-alaa siinä, ja sitten siinä on Ponssen tehtaan vieressä on tuo yrityskylä, missä meidän tärkeimpiä toimittajia sijaitsee, ja siellä on joku 3500 henkeä tällä hetkellä reilut töissä, ja tässä on aika iso teollinen keskittymä sitten pienessä kylässä. Kaiken kaikkiaan meidän toimittajakanta on joku 230 merkittävää toimittajaa, ja niistä on noin 70% kotimaisia. Avainlippumerkittyjä tuotteitahan me valmistetaan. Tehdas on tosiaan kehittynyt tuolta ihan oikeasta, vasemmasta nurkasta lähti Einari silloin liikkeellä. Tämä on, olikohan se 14-15 kertaa tätä tehdasta on laajennettu. Viimeisin laajennus on tuo vaaleilla katettu alue tuossa. 1,3 hehtaaria tuli silloin tehdaspinta-alaa siihen lisää, ja uusittiin käytännössä meidän kokoonpano ja sisälogistiikka toiminnot siinä kohtaa. Ja vuodesta 2013, mitä mä oon ollut tässä nyt mukana, niin ollaan 85, melkein 90 miljoonaa euroa investoitu tähän tehdasympäristöön. Seiniä ollaan rakennettu lisää, mutta paljon myös automaatioon ja tuotantolaitteistoon ja digitalisaatioon ollaan pantu panoksia. Jotta tämä niin kuin mahdollistuu, niin mä halusin puhua niistä perusasioista. Tietysti tuo digitalisaatio on paljon ollut viime vuodet pinnalla, ja menee hurjaa kyytiä eteenpäin. Ja
ja monilla on siitä niin kuin paljon ymmärrystä, että mitä kaikkea nämä asiat mahdollistaa ja tekisi mieli harppoa kunnolla eteenpäin näiden kehitysasioiden suhteen, mutta jos sillä ei niin perusasiat ole kunnossa, niin oikeastaan mikään ei silloin toimi. Ja eli pohja pitää rakentaa kuntoon. Ja Ponssella tämä on tässä tehdassa toimitusketjuympäristössä niin kuin kiteytetty tämmöiselle yhdelle taululle. Tämä on Ponssen tuotantojärjestelmä, Ponssen Production System, ja me ollaan kerätty tähän kaikki sellaiset tekijät, mitä me uskotaan, että kun me näitä asioita suoritetaan ja näitä asioita viedään koko ajan eteenpäin, niin me pärjätään ja pystytään sitten ottamaan myöskin uusia teknologioita ja digitaalisia ratkaisuja käyttöön, jotka kuitenkin sitten loppuviimein pohjaa toimintansa tähän perusasioihin ja perustietoon, ja jos siellä ei ole vankka pohja, minkä päälle rakentaa, niin sitten ei oikeastaan toimi mikään. Mä en nyt tätä kokonaan lähde lukemaan läpi, mutta muutama poiminta tästä meidän tuotantojärjestelmästä. Eli sillä on ihan ylhäällä ensinnäkin taas toi meidän asiakaslähtöisyys, eli me halutaan tarjota meille asiakkaille heidän tarpeisiin täsmällisesti rakennettuja tuotteita. Eli me käytännössä räätälöidään jokainen tuote. Me tehdään kaikki tuotteet tilaukselle, mitään ei tehdä varastoon. Ja käytännössä niin kun tarkoittaa sitä, meillä on semmoinen 20-30 eri tuoteperhettä, peruskoneita, ja kaikki nämä varioituu voimakkaasti, sillä on todella paljon optioita, mitä asiakkaat voi valita. Niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että tuon meidän tehtaan läpi ei mene vuodessa yhtään täysin samanlaista metsäkonetta. Ja sitten alan ihmiset tietysti tässä nyt ymmärtää, että se on jonkin monen haaste myöskin sitten toimittamisen ja valmistamisen kannalta. Se on oikeastaan kirjoitettu tuohon se, miten me halutaan se ajatella, eli me tehdään asiakasräätälöityjä tuotteita sarjatuotannon tehokkuudella. Se tarkoittaa, että jotenkin tiettyjen asioiden pitää olla tosi hyvin hallinnassa. Jos katsoo ihan alhaalta noita niin sanottuja niin kuin, perustaa ja perusasioita, niin me uskotaan tämmöiseen niin kuin linjamaiseen tapaan toimia. Nimenomaan niin kuin koko tehtaan läpitte. Se on tyypillisesti tietysti kokoonpanossa. Mielletään helposti, että toimitaan tuotantolinjassa, mutta meillä se tarkoittaa myöskin osavalmistusta, joka on suurin piirtein puolet meidän tehtaasta. Eli mehän käytännössä otetaan teräsleikkeet sisään ja ruvetaan sitten siitä tinaamaan metsäkonetta kasaan. Tämä linjamainen ajattelu menee läpi koko sitten meidän prosessien. Toinen asia siinä on se, että me niin uskotaan siihen, että se pitää olla tasapainossa. Et kun on tämmöinen tasapainotettu, linjamainen, tahtiaikaan perustuva tuotanto, niin se antaa tahdin sitten oikeastaan kaikelle muulle toiminnalle tehtaassa, meidän osavalmistukselle ja esikokoonpanoille ja myöskin sitten meidän tuonne toimittajaverkostoon ja mahdollistaa sillä tavalla sen, että me pystytään ohjaamaan automaattisesti ja digitaalisten järjestelmien avulla meidän toimintaa ja meidän toimittajaverkostoon. Tietysti tämä turvallisuus ja niin poispäin ja tämmöiset asiat on erittäin tärkeitä, mutta sitten operatiivisen toiminnan kannalta tuo tuote täytyy olla kunnossa. Eli niin kuin mä sanoin tuossa, niin meillä on hirveän paljon variaatioita. Me ei tehdä suunnittelua tuotteille. Kaikki perustuu optioihin, valmiiksi suunniteltuihin optioihin. Tarkoittaa sitä, että meillä ei tullut tuoterakenne sillä pohjalla erittäin hyvässä kunnossa. Eli käytännössä se sama tapahtuu, kun meitä autokauppaa ostaa auto, niin sä ruksit ruutuun, mitä toimintoja sä haluat siihen, ja siitä rupeaa sitten syntymään konfiguraatio, josta me saadaan sitten meidän tuotanto-ohjelmaan tarvittavat tiedot ja materiaalitarpeet lähtee liikkeelle ja niin poispäin. Eli tuoterakenne sillä pohjalla täytyy olla niin kuin hyvässä kunnossa. No sitten tässä on niin kuin perusasioita niin kuin materiaalivirtoihin liittyen ja niin poispäin. En käy niitä nyt sen enempää tässä läpitte. Muutama esimerkki, miten Ponssella tätä dataa hyödynnetään. Palataan taas tähän tuotteeseen. Eli meillähän on tuotehallintajärjestelmä PLM olemassa tietenkin, ja siellä meidän tuotteisiin liittyvä kaikki perusdata on. Sieltä saadaan esimerkiksi tuotantoon hitsauskoneille tuotekohtaiset hitsausparametrit. Ja taas kun hitsaus tehdään, se hitsausarvot kerätään talteen, että miten ne tuli sitten, miten se toteutui se prosessi. Sitten me tehdään paljon erityyppisiä automaattisia ja manuaalisia tarkastuksia pitkin meidän prosessia, ja kaikki data kerätään talteen. Ja tämä alkaa
oikeastaan tuota meidän toimittajaverkostosta jo. Eli siellä tehdään jo näitä asioita ja tämä kaikki data kerätään yhteen nippuun. Ja siitä syntyy niin kuin tavallaan tämmöinen koonti tällaista tähän tuotteeseen, kyseiseen tuoteyksilöön liittyvää dataa, mistä sitten tietenkin saadaan niin kuin täydellinen jäljitettävyys sinne prosessiin, jos ilmenee jotakin laatuun liittyviä asioita tai mitä tahansa, niin pystytään sitten menemään takaisinpäin sinne prosessiin, että miten siellä on hommat sujunut. Tuossa on tuolla ylhäällä tuommoinen tuo kuva, missä on robottivarret ja noi kamerasysteemi, niin se on yksi esimerkki siitä, että me ajetaan kaikki meidän runkorakenteet, kaikki meidän hytit tuommoisen hyvin tarkan mittaprosessin läpi ennen kokoonpanoa. Jos me verrataan kaikkia kriittisiä mittapisteitä ja mittoja tuommoisen tuotekehityksestä saatavaan ja PLM-järjestelmästä ladattavaan malliin ja pysytään seuraamaan sitten jotakin tiettyjä mittoja, että jos ne rupeaa hiipimään kohti toleranssirajoja, pysytään reagoimaan siihen, järjestelmä nostaa lipun pystyyn, että nyt rupeaa menemään pieleen. Me voidaan lähteä mennä takaisinpäin sinne prosessiin sitten ja katsoa, että mitä siellä on, onko siellä osavalmistuksessa joku työkalu kulunut tai jotakin muuta vastaavaa. Ja tällä tavalla niin kuin reagoimaan siihen poikkeavuuteen ennen kuin se menee toleranssirajojen ulkopuolella, syntyy varsinainen niin kuin laatuvirhe. Kun tämä kaikki kasataan tämä tieto yhteen, me saadaan niin kuin täysin läpinäkyvä prosessi, mitä sillä tapahtuu, ja läpinäkyvä tuote. Me puhutaan käytännössä niin kuin digitaalisesta kaksosesta tässä vaiheessa, niin kuin tässä tuotantoprosessin aikana. Ja tämä jatkaa elämänsä sitten tietysti tuolla kentällä tämä kone, missä koneissa on älykkyyttä paljon nykyään itsessään. Eli sen lisäksi me haastetaan meidän toimittajia kehittämään heidän komponentteja, esimerkiksi hydraulikkapumppuja, moottoreita, tämän tyyppisiä komponentteja, niin kun he lisää älykkyyttä sinne ja ne pystyy kertomaan omasta tilastaan sitten enemmän ja saadaan niin kun jatkumoa sitten koko tämän tuotteen elinkaarelle tässä niin kun tämmöisessä digital twin ajattelussa. Sitten datahan kertyy niin kun end-to-end prosessissa, niin kuin tilastoimitusprosessissa ja tuolla kentältä ihan valtavia määriä. Ja meillä on sellainen ajatus, että me rakennetaan tämmöinen niin kuin tietovirta läpi koko tämän putken tavallaan. Siellähän niin kuin tuotekehityksestä tulee tietysti se tuotteeseen liittyvää tietoa, sitten tulee asiakasrajapinnasta, tulee paljon tietoa, tulee palautteita. Ja meidän myynti tekee siellä työtä, ne käy kauppaa, sieltä tulee myyntiennustetta ja niin poispäin. Ja ajatus on se, että kaikki toiminnot, tuotekehitys, meidän taloushallinto ja tietysti toimitusketju, kaikki saa poimittua siitä datavirrasta sitten sen oman tiedon, mitä he tarvitsevat. Esimerkiksi taloushallinto, että he pystyvät sitten laskutusennusteita ja myyntiennusteita tekemään. Ja sitten tietysti toimitusketjun kannalta se, että pystytään tuonne tehtaan suunnitelmaan viemään se data ja sitten myös välittämään se tuonne meidän toimittajaverkostoon. Pystytään kertomaan ennusteet ja tilaamaan tavarat ja niin poispäin. Ja mitä paremmin tämän hanskaa, varsinkin tämmöisenä aikana, kun materiaalipula on aikamoinen tällä hetkellä, sen kanssa on haasteita, niin tämmöinen on erittäin tärkeässä asemassa. Ja sitten oikeastaan tuossa, mikä ollaan niinku tästä niinku oikeastaan tästä syntyvästä tiedosta, miten me välitetään tämä sitten eteenpäin tuolla verkostossa, niin meillä on tämmöinen, me puhutaan tämmöistä toimittaja-extranet-järjestelmästä, mikä on meidän työkalu kommunikaation toimittajien kanssa. Eli kaikki kommunikaatio kaikista Ponssen organisaatioista ja toiminnoista tapahtuu tämän extranet-järjestelmän kautta, joka on välitön kanava. Sinne pystytään tietysti syöttämään, antamaan kaikki ennusteet, materiaalitarpeista, tilaukset lähettämään. Ja ihan niin kuin tarjouspyynnöistä, dokumenteista lähtien pyörii tätä kautta ja toimittaja pystyy sitten antamaan myöskin niin kuin takaisinpäin sieltä tietoa, sitä tulee raportteja esimerkiksi valmistettavuudesta tuotekehitysvaiheessa, että jos siinä on jotakin parannettavaa ja niin poispäin. Tätä järjestelmää on kehitetty toistakymmentä vuotta ja tämä alkaa olla aika hyvällä tasolla. Ja tämä menee oikeastaan niin kuin läpi koko putken sit sillä tavalla, että monet meidän toimittajista on myöskin kytkenyt sitten tämän extranetin kautta tulevan tiedon suoraan heidän omiin toiminnanohjausjärjestelmiin, ERPihin ja muihin, että se on niin kuin automatisoitu sitten ihan päästä päähän tämä homma. No sitten mitä muuta ollaan touhuttu,
Esimerkiksi tuo tehdasta, kun laajennettiin, tosiaan tuo viimeinen laajennus 2018 otettiin käyttöön toi vaaleilla katettu osa tuossa, niin siinä vaiheessa me tehtiin tuo tehdas ensiksi virtuaalisena. Sitten pyörii video tuosta, minkä näköinen se on. Tuossa käytännössä niin kun pystyttiin simuloimaan ne meidän prosessit etukäteen hyvinkin tarkkaan. Tuossa pystyy niin 3D-virtuaalilasit laittaa päähän ja tuolla pystyy ihan liikkumaan tuolla tuotantohallissa sillä tarkkuudella, että voit vaikka asentajan näkökulmasta katsoa, että onko sun työkalut sopivalla etäisyydellä sinusta ja onko roskakori missä kohtaa, jos viet sinne jotain jätteitä, ettei tule pitkiä kävelymatkoja ja sopiiko tavarat liikkumaan tuosta ja mihinkä kohtaan sijoitetaan puskurivarastoja ja tämän tyyppisiä asioita. Ja tämä on niin kuin, toi todella paljon uutta kulmaa tähän koko prosessin ja tehtaan virtauksen suunnitteluun. Meillä on tämmöinen konnektiviteettihanke nyt käynnissä, pysytetään sitä järjestelmää, että me saadaan tämä tehdas liikkumaan reaaliaikaisesti, eli me nähdään, missä tavara kulkee eri järjestelmän avulla ja pystytään kytkeä se tähän meidän virtuaaliseen maailmaan sitten. No sitten tehtaan sisälogistiikka on yksi hyvä esimerkki. Meillä on tämmöinen täysautomaattinen varastojärjestelmä siellä käytännössä toi meidän ollaan vasta pysytetty uusi MES-järjestelmä tuotantoon ja käytännössä keskustelee meidän varastonhallintajärjestelmän kanssa suoraan, eli siellä on taas se tuote rakenne siellä pohjalla ja sitten on meidän tuotanto-ohjelma ja tämä MES-järjestelmä kertoo tuolle varastonhallinta VMS-järjestelmälle, että tarpeet, mitä tavaraa milläkin linjapaikalla mihinkin aikaan tarvitaan. Ja tuo automaatio kerää tuon tavaran automaattisesti ja tuo sen sitten tarjolle siihen logistiikalle, jotka sitten kuljettaa sen joko tuollaisella vihivaunusysteemillä tai vielä osin joudutaan ajelemaan tuollaisella manuaalisella junalla sitä tavaraa linjalle, mutta se tavara kuitenkin ohjataan käytännössä niin kuin näiden järjestelmien avulla aivan täysin. Ja sitten on aika silleen hyvä ympäristö tuo toimittajakylä tuossa Ponssen vieressä, missä myöskin käytetään just tätä extranet-järjestelmää. Eli sillä toimittajat lukee, me näytetään meidän tuotanto-ohjelma suoraan meidän toimittajille sitä extranet-järjestelmän kautta ja toimittajat näkee sieltä, mitä tavaraa heidän pitää toimittaa ja mihin aikaan. Tuossa käytännössä pyörii kuorma-auto koko ajan non-stoppia ja tuntiohjauksella tulee tavaraa, puskurivarastoja ei ole ja tietenkin tämä tarkoittaa pääomien käytössä aikamoista tehokkuuden kasvua tuossa. Se on, käytännössä me ei tilata mitään, tosiaan toimittajat lukee tarpeet sieltä ja toimittaa sen mukaan ja toimittajat ei vahvista toimituksilta, ei mitään ei kuulu, niin odotetaan, että kaikki on ok. No sitten vielä yksi esimerkki logistiikan puolelta, eli me ollaan pystytty tämmöinen tulevaan tavaraan tämmöinen järjestelmä, eli pystytään tämän saman extranet-järjestelmän kautta tarjoamaan kaikille osapuolille tässä täysläpinäkyvyys, mitä tapahtuu. Eli me tehdään tuonne tilaus vaikka tuolla Saksassa olevalle Mersun moottoritehtaalle. He näkevät tietenkin se tilauksen sieltä, sitten he pystyvät vahvistaa sen tilauksen extranet-järjestelmän kautta. Ne voi antaa impulssin meidän logistiikkapartnerille, että tilaus on noudettavissa. Logistiikkafirma käy tavaran sitä hakemassa. Sieltä tulee leima, että se on nyt autossa. Me nähdään, että auto on liikkeellä ja milloin se on missäkin kohtaa menossa. Ja onko kaikki mennyt hyvin vai ei. Ja sitten esimerkiksi jos tuossa vaikka satamassa se jostakin syystä joku laivaus on peruttu, niin kuin tässä nykytilanteessa tuo logistiikka on aika tupella tällä hetkellä, niin sellaista voi tapahtua. Sieltä nousee lippu pystyy, että se jäi laivasta se kyseinen toimitus. Ja siinä kohtaa kaikki osapuolet tässä tietää tässä ketjussa, että nyt menee niin kuin pieleen. Ja voidaan ruveta niin kuin välittömiin toimenpiteisiin, että sieltä voidaan ruveta meillä tekemään temppuja tuolla vieremän päässä, taikka sitten jos tuo vaikka kuorma-auto on ajanut ojaan tai mitä tahansa, niin siltä voi toimittaja sitten ruveta laittaa uutta erää saman tein liikkeelle. Tämmöisiä on käytännön toteutuksia. Näitä on tietysti paljon näitä esimerkkejä lisääkin, mutta otin tähän nyt muutaman, että pääsee pikkusen ajatuksesta, kuin miten me tätä mietitään ja miten toimitusketjussa tätä käytännön tasolla hyödynnetään.
Ja tosiaan, niin kuin tuossa alkuun jo mainitsin, niin kaikki tehdään meidän asiakkaita varten. Me halutaan, että meidän asiakkaat on tyytyväisiä ja saa niin laadukkaan kamppeen silloin, kun on sovittu. Ja tämä kyllä tämä toiminnan ja tämän kehittäminen, niin se tehdään nimenomaan niin kuin asiakasnäkökulma mielessä pitäen. Ja tähän me uskotaan itse, että me tehdään parhaita koneita pieremmälle. Kiitoksia. Kiitos Tommi mielenkiintoisesta esityksestä. Teette upeita metsäkoneita vieremällä ja vielä saatte juhlistaa sitä, niin kuulostaa oikein hyvältä. Osallistujilta on tullut muutamia kysymyksiä. Sampsa kysyy, mitkä materiaalit ovat erityisesti saatavuudeltaan hankalia? Tällä hetkellä niin kun oikeastaan kärjistyy kaikki, missä on pikkusenkaan jotakin piirilevyä elektroniikkaa sisällä, esimerkiksi niin kuin LED-valot. Siellä on niin puolijohdepuolella on niin pahimmat ongelmat tällä hetkellä. Selvä. Esitämme vielä toisen kysymyksen, joka tulee Tapiolta, eli millaiset digitaaliset yhteydet ovat alihankkijoihin kautta toimittajiin? Se oikeastaan kulminoituu niin kuin operatiivisessa toiminnassa tuohon meidän extranet-järjestelmään. Me edellytetään koko meidän toimittajaverkostolta, että he ottaa käyttöön tuon extranet-järjestelmän ja edistyksellisimmät niistä toimittajista on tosiaan sitten kytkenyt se heidän omiin järjestelmiin, eli he saavat siitä niin kuin oikeaa hyötyä sielläkin päässä. Ajantasainen tieto meidän tarpeista, tilauksista, muutoksista, kaikista poikkeamista, reklamaatioista, kaikki kulkee sitä kautta.